Okei. Hai. Moi kaikille. Moro. Suomen puhuminen jatkuu tällä videolla. Joo. Miten päiväsi meni? Joo. No, me saatiin nukkua aika pitkään. Ja koska eilen satoi tosi paljon. Meidän piti mennä eilen ulos asioille, mutta ei menty, koska satoi vettä. No, tänään ekana tietenkin syötiin aamupalaa ja sen jälkeen mentiin keskustaan. Mm. Mitä me tehtiin siellä? Menimme aasialaiseen kauppaan. Joo. Mitä me ostettiin sieltä? Tosi paljon. Esim. Ostimme soijakastiketta. Mm-hmm. Premium Black Shindamme. Niä. Okei. Okay. Migoreniä. Tofua. Udon. Udon. Se oli yksi. Ja Suomen. Joo. Oliko muuta? Mitä muuta? Ei varmaan. Sieniä. Sieni. Joo. Ei siitäkään vaan mitä aika pieniä valkoisia. Enoki. Joo, enoki ja jotain niitä toisia basic japanilaisia sieniä. Shimeji. Just niitä. Minne me mentiin sen jälkeen? Menimme syömään tai ruokaa. Joo. Mitä sie söi? En muista. Se oli joku like pattain näköinen. Mutta ei pattain. Se oli en tiedä. Se oli hyvä. Söin pattaita. Pattaita katkaravulla ja minä söin ei-pattaita tofulla. Mm. Molemmat oli tosi hyvää. Tosi hyvä. Tää ei jaksanut syö koko ruokaa, joten minun piti auttaa. Kiitos. Okei, hyvä. Sen jälkeen... Minne me mentiin? Menimme Lidliin. Lidliin. Joo. Mitä ostettiin? Kiinan kaali. Joo, Kiinan kaali. Ja sit tulimme kotiin ja Mie kävelin Mokun kanssa. Joo. Ja katsoin lentopallon peli. Ja sä katsoit lentopalloa? Joo, lentopalloa. Kun Japani vastaan Amerikkaa. Joo. Ehkä Japani vastaan USA. USA, joo. Joo, se on aika parempi. Sillä aikaa mie ja Moku oltiin kävelyllä. Ja kävelyllä Moku ajatteli, tässä on hyvä paikka ja alkoi kierimään siinä. Mie katsoin sitä vähän ajan päästä ja sen turkki oli ihan kakassa. Se oli aika hirveä. Se oli tosi likainen ja paha haju. Joo, paha hajunen. Pahan hajuinen. Okei. Okay. Meidän piti pesua. Pestä. Pestä Mokua. Joo, meidän piti pestä Mokua suihkussa. Moku oli stressikoira. Joo. Se Mokulla oli vähän stressi. Moku ei tykkää hiuksesta. Moku ei tykkää suihkusta. Suihkusta, joo. Yeah. Hiukset. No. Hiukset is hair. Hiukset. But turkki would be like fur. Yeah. Turkinpesusta. Turkinpesusta, okei. Okay. Kuivasimme Mokua ja katsoin vielä lentopalloa. Ja samaan aikaan. Silloin kun sinä pesit Mokua, sinä sanoit, että Moku haisi niin pahalle, että sinä menet. Melkein oksensin. Hajun takia. Me olin suihku ulkopuolella ja suihkusta vain kuuluu. Ja koska Mokulla oli tosi pahan hajuinen. Kuva. Joo, Turkissa oli ruskeita tarja. Miksi? Ei ollut hyvä paikka. Mokun mielestä oli. Meidän piti myös pestä Mokun valjat. Mm-hmm. Mitä me tehtiin sen jälkeen? Teimme nabeja. Joo. Koska ostimme naben. Nabe-ainekset, ingredients. Yeah. Nabe-ainekset aasialaisessa kaupassa. Yeah. Se on päivältä kylmempi. Yeah. Kohta on jo talvi. Yeah. Is that correct? Joo, ihan ymmärrettävää.
what, how do you say? Se voit myös sanoa, ulkona on koko ajan kylmempi. No, okei. Okay. Cool. Tässä on tämä kakkakoira. Kakkaturkkikoira. Joka on aika väsynyt. Niin. Stressis on kun jälkeen väsynyt kakkaturkkikoira. Mutta se on ruoka. No, tämän jälkeen mä en mene. Katsotko lisää lentopalloa? Se oli viimeinen lentopallo. Joo. Japani pääsi olympialaisiin. Ehdotin sinulle Italian matkaan. Mutta... Koska siellä on lentopalloa. Se, koska siellä olisi tämän tyypin lempilentopalloilija. Ja... What? Ja me en ole hirveä urheiluihminen, joten... Me on vaan vieressä silleen, joo, lentopallo. Hyvä. Haluan mennä myös Englantiin. Miksi? Haluan katsoa... Futista. Futista. Mitä futista siellä on? Premier League. Joo. Mutta ei mikään tietty joukkue. Mikä se on? Joukkue on tiimi, eli vaikka Arsenal tai Chelsea. Joo. Onko sulla joku lempijoukkue? Premier Leagueissa? Ei ole, mutta siellä on minun lempi hutti, mikä se on? Futiksen pelaaja. Tai futispelaaja. Futispelaaja, joo. Okei. Okay. Me katsottiin pari vuotta sitten tuo Paris Saint-Germainin se joku futispeli. Pariisissa. Joo. Se oli aika tylsä peli se. Oli jotain 7-0. Yeah. Ja menet Joensuuhun. Kohta Joensuuhun. Joo. Me ollaan jotain yliopistojuttuja siellä ja sitten me enää kavereita. Kohta on jo talvi. Kaupoissa on täällä jo mitä nää? Joulujuttuja. Glögiä, joulusuklaata. Ei ole vielä edes Halloween, hemmetti. Kaksi kuukautta pelkkää joulua. Ihan on kohta on talvi. Pitäisikö meidän lopettaa tää video pikkuhiljaa? Koska minulla ei ole tarpeeksi aikaa editoida Atti Sensei Suomen oppivideo. Suomen opetusvideo? Opetusvideo, ja sen takia puhumme suomea tällä tavalla. Jos teillä on ideoita tai teemaa. Teemaideoita. Suomen puhumisvideoille. Please kirjoittaa kommenttiin. Tehkää sille ja eipä tässä muuta. Kiitos kun katsoitte ja tervetuloa uudelleen. Ihan niin kuin supermarketissa. Moi.